No niin, tervepä vuonna. Se on nyt juhannusaatto. Hyvää juhannusta kaikille vaan. Tuo se maanantainen myrsky tuosta kaatoi muutaman koivun. Tuossa oli iso. Tuo neljä, aika iso tuo tyvi. Tyvestää tuo on kummiskin. Ei mikään pieni puu. Juunos tehdään tuota nyt. Menee tuonne halkoaihioksi. Sama halkopinno. Kyllä se vaan nosti sen siihen. Sitten tuolla kautta semmonen pienempi. Pienempi puu. Aika vaan, ei pitäisi mennä oikein lähelle, tuo polahtaa päähän, niin silloin Herra kutsuu omiaan. Se on se sellainen, pitää vähän kauempaan olla. Tuossa on semmonen pienempi koivu. Se ensin kaatui tuohon toiseen koivuun vasta, mutta sitten tuli se toinen myrsky keskiviikkoon, niin se toi sen alas tuolta. Vähän tuommoinen ohuempi yksilö. Aika hiostava keli, sellaista 2-7 lämpötilaa näytti olevan tuossa päivä. Se pilvi polttaa. Tulee sitä puoli kuormaa perhana kahdesta koivusta.
Ei ihan ylety. Haukkaa tyhjää sakset. Mulla ei ole mitään työkalua, millä saisi vähän liikutettua. Ei sillä maha mitään. Mitä? Ei ole saksia. Ei sulla ole mitään siellä. Avot! Nyt se ei purista kunnolla, niin se voi varovaisesti vejätä. Taisit vähän liikahtamaan. No voi helvetti. Nyt se pitäisi onnistua, heti liian kauas tuolta. Olisit voinut peruuttaa tuolta. No niin. No ne puut on köyvät. Oha, siinä puut. Komeat puut. Ei muuta kuin tervepä vuoha.